Niin. Harri kattelee muuhunkaan. Okei, okay, joo. Joo. Ja tota, Harri Kohvakka, yksi sinun johtoajatuksistasi tuntuu olevan me. Mitä se tarkoittaa? No laajasti. Laajasti? Niin. Niin. Tota, me ollaan täällä kaikki yhdessä. Et se on niin kun, täytyy tulla kaikkien kanssa juttuun ja toimeen ja sillä kun pistetään niin kun voimat yhteen, niin se on mun mielestä täällä Mäntässä ja Mänttä-Vilppulassa tällä seudulla on aina semmoinen niin kuin voima, yhdessä tekemisen voima, niin me. Niin, kyllä tämäkin halli, kun esimerkiksi missä nyt ollaan, niin tämä 89 tai 88 kiapolaiset pisti niin toimikunnan pystyyn, että saatiin tämä halli 89 lopusta valmistui ja vihittiin käyttöön 90 alussa, niin, tämä on myös talkovoiman näyte ja täällä se on ominaista ja mä tykkään samasta ajatuksesta. No, mitäs ajatuksia sulle herättää tämmönen asia? Me ja kaupunki. Joo, niin kuin tuossa äsken, mä en muista mitä tässä sanottiin, kun tässä valmisteltiin tekniikkaa, mutta että mä sanon, että meidän hallissahan me ollaan. Eli tavallaan niin kun me ollaan kaikki, jotka tässä kaupungissa asuu, niin me ollaan kaupungin jäseniä. Ja tämä on meidän kaupunki. Semmoinen se on niin kun se ajattelu, että monesti puhutaan aina, että okei, okay. Niin, meidän politiikka. Meidän politiikka, joo. Se, me sana tuossa puhuttiin ja sitten politiikka, niin se silloin 13 alusta, kun aloitin kunnallispolitiikassa, niin kyllä hirveän huonosti vielä otan sen itsestäni sen sanan poliitikko, mutta kyllä sitä nyt sitten ollaan, että tuntui vähän kirosanalta koko poliitikko-sana ja politiikka, mutta kyllä se oikeastaan se menee siihen yhteisten asioiden hoitamiseen, että jos meillä oli tuossa eilen illalla oli Koskelan talojen hallituksen kokous ja sitten vaimolle asioita juttelin löylylauteilla illalla, että sitä ja tätä ja tota. Ja sitten henkilö, kestä puhuin, niin sanoin, että mutta kuitenkin arvostan suuresti tehnyt pitkän päivätyön yhteisten asioiden eteen. Eli kyllä se, että politiikkaa tekee, niin siellä on oikeastaan kahdenlaisia ihmisiä tekemässä sitä. Siellä on se, mutta tätä ihmisiä, jotka haluaa viedä yhteisiä asioita oikeasti eteenpäin, ja sitten siellä on tietyllä tapaa se, mutta teitä, ketkä tykkää vaan olla esillä, ja mä nyt lukisin itteni tähän yhteisten asioiden hoitamiseen. Näin ajattelen. No entäpä sitten me ja yrittäjät, liiketoiminta, yritysmaailma? Yritysmaailma. Joo, kyllä se on aktiivisuus. Yrittäminen sanana on, siinä on menty vihkoon pahasti, kun on tämmöinen sana keksitty niin kuin bisneksen pyörittämiselle kuin yrittäminen, koska siinä yrityssanassa sinänsä siinä kalskahtaa semmoinen, no mä nyt yritän, eli siinä annetaan itselle mahdollisuus epäonnistua, niin, ja sitten on yrittäjiä, niin, se on vähän huono sanana, mutta sitten taas niin kuin yrittäjät, niin niitä me tarvitaan. Ihmisten täytyy olla aktiivisia ja kyllä ne yrityksetkin loppupelissä, vaikka puhutaan, että ne, siinähän käytetään tavallaan sitä ahneutta niin kuin voiton tavoittelua, mutta kyllä ne yritykset, jotka ei jollain tapaa niin kuin toimi niin kuin moraalisesti oikein, niin ainakaan pitkäkantoisia on. Ja kyllä mä oon hirveän yrittäjähenkinen, mulla on itsellä myyntitausta, mä oon paljon myynyt ja siinä ansiot on ollut yleensä provisioansioita, eli siinä on tullut se ymmärrys kyllä tavallaan niin kuin yrittämisestä. Eli ne on elintärkeitä yritykset. Joo, sä olet sanonut, että susta voisi tulla joskus Suomen presidentti. Niin, kyllä. Koska ja miten? No se, jos toi Sauli on nyt vielä toisen kauden ja sitten voisi mennä ehdolle, ei Saulin kanssa kannata alkaa kisaa, mutta sen jälkeen. Ja idea lähti vuosi sitten elokuussa, niin olin velipojan luona Englannissa käymässä, niin se sanoi, että
ryhdyisi kuule Suomen presidentiksi, niin hän tulee sulle sitten ulkoasioita, ulkomaan asioita hoitaa. Niin mä sanoin, että mikä siinä, että aletaan miettiä, että ihmisiähän nekin on. No niin, jos sä kysyt, niin, että mikä on Harri Kohvakka sinun moottosi? Mä antin tämmöisen kalenterin, mikä kunnalliskalenteri saanut, ja mä oon kirjoittanut tänne mukavan lauseen. Tässä sanotaan näin, että kun uhraa omat itsekeskeiset halunsa ja ajattelee suurempaa hyvää, ei kuole koskaan. Siinä on hyvä ihmisen päämäärä. Eli meistä niin kun tavallaan tämä elämän into, mitä mä suunnattomasti koen, ja nyt niin kuin tämän yhteisen hyvän eteen tekeminen, niin siinä tässä sanotaan, että ei kuole koskaan ja kuoleman mä käsitän niin, että me kuollaan silloin fyysisesti, kun on se viimeinen pip, pip, uu, ja sitten toinen kerta on se, kun nimi lausutaan viimeisen kerran, niin tavallaan tietyllä tapaa, kun tässä yhteiseen hyvän yrittää tehdä, niin jos siinä saisi sitten jonkunnäköisen pidemmän muistijäljen ihmisiin, niin kai se ihan hyvä päämäärä olisi.